olipa kerran keskisuuri yritys, jossa kului tulostukseen paljon rahaa. Talossa oli 5, 10, 15, 20. Tai no, kukaan ei todellisuudessa tiennyt, kuinka monta tulostinta talossa oikein oli. Hei, tiedätkö, mihin nämä mustekasetit menevät? Lähetti ei saanut vastausta, eikä kukaan tiennyt sitäkään, kuka tulostimia huoltaa, tai mitkä kasetit sopivat mihinkin tulostimeen. Ja paljonkohan nuokin tulivat maksamaan, ohi kävelevä työntekijä ihmetteli itsekseen. Kaikilla työntekijöillä meni tähän tulostushässäkkään paljon aikaa, vaivaa, hermoja ja yrityksellä paljon rahaa. Onkohan tähän olemassa mitään ratkaisua? Hei, minä olen Aimo Tosivalta. Meillä on ratkaisu. Ensin kartoitamme yrityksenne nykytilanteen. Selvitämme, kuinka monta tulostinta ja monitoimilaitetta teillä on ja minkälaisia tulostus- ja skannaustarpeita yrityksessänne ylipäätään on. Haluamme myös saada selville, millaisia haasteita henkilöstönne kokee tässä asiassa. Annamme juuri teidän yritykseenne sopivan ratkaisuehdotuksen. Meidän avullamme te säästätte kustannuksia ja tehokkuutenne lisääntyy. Sitten toteutamme suunnitelman. Me huolehdimme puolestanne tarvittavien laitteistojen hankinnan sekä kokonaisratkaisun asennuksen. Meidän vastuullamme on myös se, että kaikki toimii niin kuin pitää. Ongelmatilanteissa saat nopeasti apua suomenkielisestä puhelintuesta ja huoltopalvelusta. Ja näin meidän avullamme teidänkin yritykseenne saapuu onni.